Haaparanta ja Tornio, kaksoiskaupungit Perämeren pohjukassa. Nykyaikainen kaupunkiympäristö ja suuren kaupungin syke, hyvät valikoimat useimmista asioista. EUn pohjoisin kasvu- ja markkina-alue, missä asuu 500 000 ihmistä. Rajattoman positiivisesti ladattu. Paras sekoitus suomalaista ja ruotsalaista. Täällä asumme aina lähellä, mukavasti ja luonnon kauneesti. Viihdymme yli kieli, kulttuuri ja sukupolvien välisten rajojen ja meillä on rajattoman hauskaa. Täällä voit matkustaa ajassa, eteenpäin tai taaksepäin, ei sillä ole mitään väliä. Olet aina oikeassa paikassa. Revontulet ja keskiön aurinko, suuremmoinen luonto, mistä löydät valtavasti nautittavaa, elämän laatua. Joki ja meri, nykyaikaiset vapaa-ajanviettopaikat lähellä. Rajattoman vapaata. Esi-, kieli- ja Montessori-koulusta eurolukioon ja korkeakouluun. Korkeatasoisia kansallisia ja kansainvälisiä opintoja. Rajattoman haastavaa. Rajat ovat ylittämistä varten. Täällä taomme, kun teräs on kuumaa, hilloamme, kun marjat ovat vastapoimittuja, ja sahamme, kun puut ovat kasvaneet valmiiksi. Voimakas teollisuus ja virkasektori lähellä 2 maan markkinoita. Työ ja koulutus sekä naisille että miehille kulkee käsi kädessä. Rajattoman tehokasta. Barentsin sydämessä olemme lähellä kaikkea. Hyvät ja tehokkaat yhteydet maitse, rautateitse, meritse ja lentäen. Pohjois-Skandinavian solmukohta ja yhteydet Eurooppaan lähellä. Rakennamme yhdessä tulevaisuutta. 2 kaupungin näkemys, josta on tullut totta. Keskusta, yhteinen paikka näkymättömällä rajalla, missä kauppa, asunnot ja työpaikat luovat maailmanlaajuisesti ainutlaatuisen uuden kaupunkiytimen. Kohtauspaikka ihmisten asua ja vaikuttaa. Paikka, joka sykkii ja on rajattoman jännittävä. Tule ja viihdy Perämerenkaaren rajattomien mahdollisuuksien kansainvälisessä kaksoiskaupungissa. Meillä on rajarikkaudet ja 2 maan edut. Välkommen till Haparanda, Tornio. En annorlunda och spännande mötesplats mellan öst och väst med nya möjligheter.